Vältä tuotteiden tarpeetonta koskettelua. Älä kosketa tuotteita tarpeettomasti. Älä koskettele tuotteita turhan takia. Koskettele vain tuotteita, jotka aiot ostaa. No niin, mun on ihan pakko puhua näistä tuotteista. Mä kävin tuossa S-Marketissa, täällä oli tämmönen S-Market Vesti nyt, niin mä kävin S-Marketissa. S-Marketti oli tullut näitä mä oon välillä ostanut tuolta ruohonjuuresta, mutta noin on semikalliit siellä, ne oli S-Marketissa saanut euron pois siitä hinnasta. Se oli ihan vitu hyvä juttu. Niin toi on tosiaan semmoset bambus tehty hammasharja ja tosiaan, maailmassa osaa olla aika paljon hammasharjoja, niin ostakaa se, tai siis hammasharjoja, jotka menee vaan niinku tonne, että niiden kierrättäminen ei välttämättä ole niin helppoa kuitenkaan, niin mä suosittelen ostamaan seuraavalla kerralla vampuhammasharjan tai jotain, että valaistukaa. Ja sit voitte lopettaa kans sen vitu fluorin syömisen, saatana. Vitu fluoripäät, saatana.